Morjesta! Tässä ollaan Pulumankinjärven eteläpäässä ja tässä on ahkiossa evästä on viikon tarpeisiin suurin piirtein ja kalavermeet ja lähdetään hiihtelemään tästä tuonne karkeasti 15 kilometriä tälle päivään. Eilettäin yötä vasten ajeltiin tänne tuohon Nuorgamiin ja pimiässä ja nyt sitten saatiin viimeinkin haalattua vehkeet autoitettua tuonne vähän matkan päähän ja kattellaan, että kokeillaan myös vähän uutta ahkeet, että minkälaisen se tämmöisen kanssa on reisata. Niin. Kiva olla täällä Kaldroin erämaassa. Hetkeksi jättää opinnot taakseen ja ottaa vapaa käteen ja aivot narikkaan. Tätä jaksaa olla ihastelematta, kun tuo mollukka niin lämmittää kasvoja. Että... Ai. No onko se niinku ennallistunut yhtään? Ja siis siinä reseptissä oli, että keitä joku 3-4 minni saa vedessä selkeällä otettu niin kuivaamaan. Aamusta lähdettiin liikenteeseen ja päivä hiiheltiin tuossa ja oli aivan viimeisen päälle keli, hankikanto ja aurinko oikein paahtokasvoja ja kyllä kelepasi hiihellä ja lintuhavaintoja tietysti matkan varrella ja siinä tultiin sitten illan kähmässä tähän kämpälle ja nyt pitäisi lähteä vissiin veen-hakkuun ja Nuutti rupesi tuossa ruokia laitella ja minnehän sitä tekisi hyvää vesipaikka. Mä tein kävitkö nää pihalla, kun oli herekkari, kun me Trevoon tulee täskö? Kävin totta kai. Yritän pari kuvaa näppäsiä, mutta ei se meikäläisen kännykällä oikein mitään tahtoa. No ja huomenta. Tänä päivänä sitten herättiin oikein mahtavaan auringonpaisteeseen ja olisi tarkoitus lähteä tuohon Lähijärville vähän kokeilemaan. Saataisko me sitä vaikka kallaa? Keli on viimeisen päälle. Niin. Tuossa aamiaista alaiteltiin ja lounaat on ruokatermarissa, niin nyt on hyvä lähteä sitten. Tuosta lätkää kiinni sitten. Eiköhän kairata ensimmäinen reikä sitten. Onkohan täällä vettä yhtään? Tuolla aikaisemmin mistä haki vettä silloin, niin ei ollut. Häh? Kunhan karssa riittää pituus. Jatko on nyt, että toivottavasti riittää.
Lupaavalta vaikuttaa ainakin ensi alkuun. Katsotaan. Tuuleksi. Puolenkymmentä reikää nyt pilikitty ja kairattu ja ainakaan vielä ei nypyä, mutta ja ottaa nuo nakit. Kalan syönti on osoittautunut tänä päivänä aika vaatimattomaksi. Voi olla, että täytyy vielä yksi reikä kairata. Joo, laittohan tonne tulee, niin tärkenee kahvit juua. Keteläpä sitten ihan vaan päiväkahaavit. Kesän ensimmäinen kärpänenkin sieltä heräsi. Tätä kautta tuo rieskatain. Kun tämä oli varattu kalalle, mutta jos tää huomenna tulisi, niin sitä voisi jopa. Sitten kai tätä pannaan tuonne jääisen veden sekkaan jauhoa sen verran, että siitä rupeaa taikinaa muodostumaan pikkuhiljaa. Niin taikina oli hautumassa hetken aikaa lumihangessa. Kävimme sillä välin ihastelemassa kauniita maisemia tuosta ympärillämme sijaitsevasta tunturilaaksosta. Ja nyt sitten pannaan tuohon vähän jauhoa vielä leivontaa varten. Ja sitten sitä ruvetaan muotoilemaan tämmöistä rieskalättyä. Niin se heitetään sitten tänne paistipannulle tämä lätty. Sehän alkaa olla valmista sitten, kun se on mukavasti saanut pikkusen tuommoista väriä pintaa ja molemmin puolin paahettu, paistettu. Niin. Eikö pölisekin vähän? Pöli. Tuuli paljon ja silleen, niin, välissä. Saapa nähdä minkälainen keli huomenna on. Good morning. Tiedätkö mikä päivä tänään on? Mitä kalapäivä? Tänään on pilkkipäivä. Kiitos kahvista. Ole hyvä. Eilen kävi siinä avannolla tai kävi hakee vettä siitä ja kopsuttelin kirveellä siinä sitä niin ratkesi nuo housut tuosta haaruvälistä. Näistä pysyy taas housut jalassa ja kasassa. Tässä on kyllä kaikki katastrofi-ainekset, kun katsoo tätä sää. Just tämmönen hyvä tuuli, joka peittää sen meidän laduilta pitkin ollaan tuonne hiihetty. Jos kun pikku lumimyräkkä alkaa, niin voi olla, että tulee äitiä ikävää. Se on taas sitten jännä. Kevyesti maisemaa taas. Vaihdetaan pikkusen tuohon isommalle järvelle. Viimein semmonen järvi, että täällä on reilusti vettä. Tämä on iso.
Anna vähän sen makua siihen vielä. Näkyy aika sopivasti tuo kaakao maistuvan tässä. Oho, kyllä palaako tuuleksi? Vielä on mato siinä, mutta onhan se päivä huominakin. Ei mulla ole mitään sanottavaa. Ei kommentteja. Omalla tapaa on hienoa tämäkin. Oo. Ei kuitenkaan silleen ole mitenkään kärsimystä tää. Ei oo silleen, mikä on oikea lumimyräkkä kuitenkaan. Oho. Lämmin kämppä. Oho. Itset. Mukavasti humisee tuolla rakenteessa. Pakko näyttää, kattoa nyt. Herranen aika. Onpa pikkusen hienon näköistä. Tänä päivänä sitä herreettiin ihan semmoisen mukavaan auringonpaisteeseen aamulla. Ja pikkus oli semmonen tuulisen tuntunen aamu, mutta lähettiin siitä sitten kuitenkin liikenteeseen. Se oli sillä lailla, että siinä oli kahden isomman järven välissä semmonen pikkunen lampi. Mentiin siihen, niin sehän alkoi tuulemaan sitten oikein myräkällä ja kaiveltiin lumi semmoset törmät siihen, että saatiin vähän tuulesuojaa ja pilkittiin siinä aikamme. Ja no ei se siinä se keli vaan yltyi ja lähdettiin sitten sille isommalle järvelle. Siellä olikin vettä vähän reilummin ja pikkuhiljaa takaisin päin siitä ja se meni ihan voi sanoa semmoisen pienimuotoisen lumimyräkän puolelle, mutta oli kyllä helkkari hieno jotenkin hiihtää sillä lailla, että aivan täysin pukkasi lunta naamalle ja näki muutaman 10 metrin päähän. Päästiin sitten jossakin vaiheessa tähän kämpälle ja edelleenkin tuuli oikein sillä lailla, kun se lumi oli vielä ilmassa siinä, että oikein poltti poskia tai pisteli, mutta sitten aurinko paistoi sieltä takkaa, sieltä lumipyryn takkaa, niin oli jotenkin tosi tajoomaisen näköinen maisema. Ja semmonen päivä tänä päivänä. Ja täytyy sanoa kyllä eilisen jälkeen, että on pikkusen komien näköinen päivä tulossa tänään tästä. Aivan pilvetön taivas ja aurinko paistaa ja ihan pikkusen vaan tuulahtelee, niin kyllä tulee hieno päivä. Tämä on aivan mahtava tämä hankikanta täällä, kun suksi tosiaan ei uppua kuin ihan pikkusen ja joka puolella on niinku hanget, mitkä vaan mitä pitkin pääsee niinku rajattomasti liikkumaan, niin ihan mielettömän hyvä kulku. Tää on semmoista niinku kyllä kevät-talvisen hiihtäjä unelmakeliä ja unelmamaisemaa.
korkeuskäyrissä niin pikkusen alemmaksi, koska olisi siellä sitten parempi syönti. Aivan mielettömän hieno hiihtää taas, kun hanki kantaa ja näkee niin kauan. Loiva alamäki, niin on kyllä tosi nättiä. Vaan tässä vettä yhtään. Tuon verran vettä. Maisemat, rauha ja eväät. Onhan täällä kaunis. Ei tuulen virekkään käy isommin, ai että. Aivan hiljasta. Ei kuulu niinku ei mitään. Aahkionvetohomma kyllä mun homma juttu yhtään, niin ei mitään. Taas repesi housut. On mukavaa. Voiko olla hienompaa? Tämä riippakivi se näkyy vielä. Kai se on sitten vaan otettava vielä matkaan. Semmonen päkähdys kuuluu tuolta. Niin sittenkään ollut ihan tyhjiä nämä selkoset. Makiat on ollut oltavat. On kyllä. Tänään on ollut kyllä aika hyvä sää. Ei oo tuulu ja aurinko on paistanut. Ymmärsinkö oikein, että tänään on sitten perunamuussia ja pelkkää perunaisekastiketta? Hollandaiskastiketta, mutta joo. Suunnitelmissa oli, että 4 päivän pilkkimisen seurauksena olisi tullut edes 1 kala, mutta. Sun vuoro. Miten se meni? Tänä päivänä herättiin aamulla sitten ihan viimeisen päälle niin kirkkaaseen kelliin, että tuntui, että olisi pitänyt unissaankin pitää aurinkolaseja päässä. Ja oli aivan mahtava semmoinen päivä. Se oli ihan vastakohta sitten eiliselle. Että keitettiin kahvit ja ihan rauhassa aloiteltiin päivää. Ja katseltiin sitten taas paikat, mihin lähdettiin kattelemaan ja tutustumaan. Ja sitten hiettiin sitä mukavaa loivaa alamäkeä alas tällä lailla näin. Ja tuli semmoinen tosi pitkä pitkulainen järvi. Ja pitkä aikaa siinä pilkittiin. Ja no ei siellä ei ollut oikein vettä eikä ollut kyllä kallaakaan sitten. Ja no ehkä tämä nyt meidän osalta on määrätty näin, että lähdettiin siitä sitten mäkeä ylös ja takaisinpäin. Ja yhtäkkiä repesi taivas sitten sillä tavalla, että aurinko paistoi aivan suoraan ja paahto oikein niskaa. Sieltä se meidän takkaa tuli se aurinko ja värjäytyi sitten koko tunturi ylänkö semmoiseen mahtavaan matalaan ilta-auringon väriloistoon siinä. Ja ihasteltiin ja katteltiin ja
Tunturin huipullakkaa ei tuulu ollenkaan siinä. Kerettiin vielä auringonpaisteessa keittelemään kahvit tuossa pihatantereella ja loput rieskataikinat tuosta pyöriteltiin. Nyt sitten pitäisi laittaa viimeistä kertaa nukkumaan täällä. Viimeinen aamu. Yöllä ripsinyt semmoisen parisentin kerroksen uutta lunta tuohon ja mitä pari astetta, kun se näytti lämmintä? Joo, niin tuo taitaa näyttää. Kotia päähin. On ollut mahtavaa myräkkää ja mahtavaa tyyntä keliä ja kaikkea siltä väliltä. Ja valmistauduttiin ihan täysin siihen, että tuohon järvenrantaan vähän tuonne päin, niin laitetaan telttaleiri pystyyn ja siitä käsi touhuillaan sitten. Ja täällä ei koko aikana ollut ketään, niin me sitten saatiin tässä asustella. Ja oli kyllä viimeisen päälle. Ulko-ovesta kun tulee sisään, niin siinä on saman tien liiteri ja ei tarvitse mennä niinku ulos käytännössä siinä välissä, kun hakkee puita. Ja ei siinä vielä kaikki, nimittäin tässä autiotuvassahan on sisävessa. Kuulit oikein, sisävessa. Tuosta etteisestä niin siinä on ovi, jonka takana on ulkohuussi. Niin on kyllä niinku riittää mukava ollut tässä kässettiä. Ja sattumalta kun ei ollut porukkaa, niin me sitten tässä nukuttiin yömme. Ollaan tässä huipulla, eikä tuule virettäkään. Kyllä se on semmonen homma, että niinku tällä lailla, että on toinen hiihtoreissu tälle talvia sillä lailla, että vähän enempi hiihtää, niin kyllä sitä vaan suksista semmonen ihan luonnollinen jatke noille jaloille kasvaa, että ei niitä ajattelekaan enää, että ne on jalassa. Niin. No kerro nyt kamerallekin. En varmasti kerro. Niin tuossa aamulla, mullakin oli sauvat kädessä ja sitten mä lähdin näin niinkö pelkät saappatilassa näin hiihtämään niin sen kaatua. Niin sitä on kelekkareitti saavutettu. Tätä paanaa nelostien jatketta niin loppuun asti sitten melkein niin ollaan autolla ja varsin erinomainen reissu ollut. Tosi mukava ollut hiihellä täällä ja käydä kattelemassa. Ja Kaldon erämaa on kyllä semmonen, että varmaan pitää toistakin tulla. Ehdottomasti. Helkkari hieno paikka ja saatiin olla omassa rauhassa. Ihmisiä jonkun verran näytti jossain kaukaa ohi menevän, mutta ei sillä lailla, että olisi ollut kiusaksi asti. Ja kyllä täällä ilman saalista jäätiin, mutta monta muistoa rikkaampana. Ja täytyy sanoa, että kyllä tuolla siviilissä pizza maistuu, oli nimittäin niin vetistä shaibaa se makaronimössö, joka tuolla ruokatermarissa oli 6 tuntia vedessä lillunut.